Tervetuloa mukaan Etiikkaa verkkovalmennukseen. Tämän verkkovalmennuksen aihe on työyhteisön arvotietoisuus. Ja tämä videoidaan Oulun Hietasaaressa taidegalleria Villa Ameliassa. Ja nämä taideteokset, joita tässä verkkovalmennuksen aikana nousee esiin, on taiteilija Jaana Kokon käsialaa. Onko työyhteisössä mahdollisuus kehittää arvotietoisuutta? Se on mahdollista, jos siellä on riittävästi tahtoa ja yhteistä tahtoa tehdä asiat paremmin, nähdä asioiden merkityssuhteiden arvojen taakse ja tahtoa toimia aina asiakkaan, potilaan ja työkaverin hyvinvoinnin eteen. Se on mahdollista, jos työyhteisössä halutaan, tahdotaan aivan kuin asettautua näiden ilmiöiden ääreen. Ja lisäksi, jos mielenkiintoa löytyy tiedon keräämiseen. Tiedon keräämiseen siitä, että mitä työyhteisössä ensinnäkin arvotietoisuus on, miten arvotietoinen työyhteisö toimii, ja sitten tietoa myös niistä tekijöistä ja niistä arvoista, jotka pitävät yllä työyhteisön hyvinvointia. Tämä verkkovalmennus toteutetaan 12 viikon aikana siten, että jokaiselle viikolle on oma aiheensa ja tehtävänsä. Ja nämä aiheet on jaettu 4 teeman sisälle. Ensimmäisenä käsitellään arvoista arvolausumiin, toisena kollegiaalisuutta, kolmantena eettistä ongelmaa ja niiden ratkaisemista, neljäntenä työyhteisön eettinen ilmapiiri. Työyhteisöt voivat vapaasti valita siis sen ajankohdan, milloin katsovat tämän videon ja heille annetaan siihen liittyvä tehtävä. Tervetuloa! Kiitos.